Tervehdys. Vähän kipeänä ollaan. Hain vähän kaupasta. Ystäväni tässä vähän herkkua. Että tästä selviää. Taitaa olla flunssa. Kurkku niin kipeä on. Karhun kieli. Joulupuu on rakennettu. Joulu on jo ovella. Naamusia ripustettu. Ompi kuusen oksilla. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti ympärillä. Lapsukaiset leikkivät suloisesti. Nallepuh lähettää lämpöisiä halauksia kultaisille lapsukaisille. Hellyttää ja lämpöä. Nallepuh rakastaa lapsia. Totte ihania kultaisia, nähdään kultaisin säveli rakkauden tajassa. Kultaisin säveliäkin, ystävät ja kollegat. Tätä on kovasti liikkeitä plussa, ei oo muuta. Et tämmöstä se on. Joskus menee ääni, pakko ottaa rennosti. Love me tender, love me you, kiss me I love you, love me tender. Love me you, kiss me, I love you. Love me tender, I love you. Kiss me, I love you. Hyvää ja vointia, ystävät kutasit. Sotaveteraanit, nähdään ja kuullaan. Love me.